Onnistunut projekti on sellainen, jota ei tehdä pelkästään kehittämisen ilosta. Kun maailmasta tehdään parempaa paikkaa, on syytä kuunnella heitä, joilla on vankka käytännön kokemus ja ymmärrys siitä, mikä toimii ja mikä puolestaan ei. Käytännön näkökulma hoitotyön eturintamasta. Kirsi, ole hyvä. No, ensimmäisenä testataan tätä teknologiaa. Hyvä, kuuluu. Joo, minä tulin puhumaan siitä, miten tämä kaikki liittyy niihin puheenvuoroihin, mitä tuossa aikaisemmin on käyty. Henna puhuu siitä, että kuinka meidän täytyy kehittää inhimillisiä, mutta turvallisia ratkaisuja. Inhimillisyys lähtee sieltä, että se on meille ja potilaille inhimillistä. Sen jälkeen puhuttiin kyberturvallisuudesta, siitä miksi se, mitä minä teen siellä osastolla, voi vaikuttaa sitten eteenpäin. Mitä se tieto, mitä minä siellä näillä meidän tulevilla ratkaisuilla, miten se liittyy kyberturvallisuuteen ja mitä kautta me pidetään kaikki tallessa. Tomi puhuu siitä, että ihmisten täytyy pysyä tässä muutoksessa mukana. Ja jotta me pysytään siinä mukana, se muutos lähteä sieltä, missä ne ihmiset on, ne, jotka sitä käyttää, ne, jotka sitä hyötyy. Sen jälkeen Jani puhui tuossa pitkästi vielä siitä, että Jani näkee tämän puolen sieltä, mitä me joka päivä töissä tehdään, ja siitä puhun minä tänään. Oana sanoi tuossa aikaisemmin siitä, että teknologialla täytyy olla tarkoitus. Ja se tarkoitus sillä teknologialla on sitten tässä minun fokuksessa tänään. Minun on pakko näyttää tämä kuva, koska tämä on meidän uusi hieno sairaala ja meidän uusi hieno helikopterikenttä, joka toisin kuin Suomessa nyt on monessa helikopterikentässä ollut ongelmia, niin tämä toimii. Sinne voi tulla. Siellä toimii myös moni muu asia. Me lähdetään ihan siitä perusvuorosta. Mitä se hoitaja siellä tekee? Mihin se voi vaikuttaa se teknologia tai nämä ratkaisut, mitä me ollaan tässä tehty? Siellä vuorossa tuo ensimmäinen kuva, mikä siinä näkyy, se on se käytävä. Tämä on lasten puolelta, siinä on kiva pikku kuva tuossa, mutta joka tapauksessa se on käytävä. Monta ovea, monta paikkaa, mihin pitäisi mennä. Ja totta kai, kun puhutaan potilasosastosta, missä minäkin olen töissä, lähihoitajana neurokeskuksessa, meidän potilaat on siellä ovien takana ja meidän täytyy viedä se meidän hoito sinne huoneeseen. Ne potilaat ei tule sieltä mun luokse, vaan minä menen sinne. Ja montako kertaa siinä sitten päivän aikana kuljetaan näitä käytäviä, kuljetaan paikasta toiseen, me kaikki ollaan eri paikoissa siellä ja aina ne tietokoneet on siellä kansliassa ja ne potilaat siellä huoneessa. Siinä vieressä näkyy tuommoinen perustapahtuma normaalipäivästä. Päivä alkaa sillä, että me tullaan sinne työvuoroon ja me tullaan siihen osastolle. Me luetaan sitä raporttia siellä tietokoneen takana. Sen jälkeen me lähdetään käymään katsomassa, mitä niille potilaille kuuluu. Ja sitten siihen tulee lääkkeiden jakoa, siihen tulee sen jälkeen lääkärin kiertoa, on ruoan tarjoilemista, syömistä. Ja kaikki tämä tarkoittaa sitä, että joka kerta, kun minä vien potilaalle jotakin, potilas kysyy multa jotakin, tai mun pitää esimerkiksi tarkistaa jotakin, niin mä juoksen sen kanslian ja sen potilashuoneen väliin. Miksi mun pitäisi juosta? Miksei se tieto voi olla mulla siinä? Toki mä voisin ottaa tämmöisen kärryn mukaan joka kerta, kun mä lähden. Mikä näkyy tuossa kuvassa, missä näkyy pari meidän mukavaa lääkäriä katsomassa hoitajan kanssa. Mutta mitä ne katsoo? Hoitaja katsoo tässä kuvassa potilasta. Mitä katsoo lääkärit? Tietokonetta. Ja me haluttaisiin, että tämän projektin muotoon luoda niitä ratkaisuja ja niitä ajatuksia siitä, että se lääkäri ja sen lääkärin tieto on siinä, se potilas ja se hoitaja on siinä samassa tilassa. Me ollaan kaikki siinä, meillä on tieto käsissämme ilman, että meidän täytyy miettiä niitä ruutuja. Siitä me lähdettiin. Seuraavassa kuvassa näkyy muita tilanteita, joissa me ollaan päivittäin. Ja tähän tulee yksi meidän ratkaisu, mitä me on puhuttu siitä, että me ollaan tuolla huoneessa, meitä on siinä 2 avustamassa potilasta, joka ei pysty itse liikkumaan. Ja meidän pitäisi saada siihen äkkiä apua jostain. Meidän pitäisi lähteä soittamaan kelloa tai etsimään kavereita käytävältä. Nythän meillä on yksi ratkaisu, mitä me ollaan tässä kehitetty siihen, on se, että mulla on tämän tyyppinen kuuloke, mikä mulla on tässä nyt tällä hetkellä, mutta siellä toisessa päässä onkin mun työkaverit. Mä voin puhua niille mun työkavereille sen sovelluksen kautta ja pyytää niille apua
sanoa, että mä oon täällä potilashuoneessa, mulla on kädet kiinni nyt tässä potilassa, mä tarvisin vaikka jotain tavaraa, tai mä tarvin jonkun avun, tai mä tarvin jonkun kolmannen henkilön siihen. Siihen me ollaan kehitetty ratkaisu. Ja sitten tuo toinen kuva on tuossa. Jos ajatellaan, että tämä hoitaja, joka tässä seisoo tämän kävelevän potilaan vieressä, niin hän ei voi lähteä tuosta tilanteesta pois. Hän ei voi lähteä katsomaan tietokoneelta tai pyytämään apua jostain. Hänen täytyy pysyä sen potilaan vierellä. Jos meillä on tapa, jolla me voidaan saada siihen kaveri, me tarvitaan joku tieto, niin meillä on siihen ratkaisu. Nämä on niitä juttuja, nämä on niitä käytännön tilanteita, johon me ollaan haettu näitä juttuja. Ja mikä tässä seuraavassa kuvassa näkyy, on sitten normaali tilanne käytävältä. Siellä on hoitaja lähtenyt kysymään lääkäriltä apua siinä hoitajan kysymykseen. Eli lääkäri on sillä käytävällä tullut vastaan, tai se on siellä kansliassa sen tietokoneen takana ja hakee vaikka lääkemääräystä. Ja aina se on se tietokone siinä matkassa. Aina me joudutaan liikkumaan paikasta toiseen. Ja miksi tuolla on nuo pikkukupit? Meidän tulevaisuuden sairaalahan on kaikista älykkäin, mitä koskaan tulee olemaan. Maailman älykkäin sairaala. Ja meille tulee olemaan myös esimerkiksi lääkkeenjakorobotti. Lääkkeenjakorobotti tuo meille joka ikisen potilaan tarvittavat lääkkeet joka vuorossa pienissä pusseissa. Ja koska potilasturvallisuus on maailman tärkeä asia siinä tilanteessa, kun me haetaan lääkkeitä, annetaan lääkkeitä tai tehdään sen potilaan kanssa jotakin, niin meidän täytyy varmistaa siitä, että meillä on oikea lääke ja että se annetaan oikealle potilaalle oikeaan aikaan ja oikeassa muodossa. Mutta miten mä kaiken tämän varmistan? Mulla on tuo kuppi kädessä. Mä menen ensin sen kupin kanssa lääkehuoneessa katsomaan tietokoneelta, että löytyykö täältä nyt kuva tästä lääkkeestä. Onko tämä nyt se oikea lääke, jos sen tunnista sitä automaattisesti. Eikä sitäkään saisi aina luottaa. Sitten mä menen sen potilaan luokse. Ja sitten mun pitää varmistaa, että se potilas on oikea, että mä annan sille ne oikeat lääkkeet. Ja tulevaisuuden sairaalassa Unto-robotin lääkkeitä ei annetakaan ihan niin vaan, että laitetaan, joo, otappa tästä tabletti, vaan ne täytyy skannata oikealle potilaalle QR-koodien kautta. Ja jos ajatellaan sitten, että se hoitaja on siellä huoneessa, ensinnäkin sillä on se vaunu, lääkevaunu, minkä kanssa se tulee sinne. Se ottaa käsidesiä, skannaa sen lääkkeen, ottaa käsidesiä, auttaa, että se kuivuu, antaa sen potilaalle. Ottaa käsidesiä, ottaa seuraavan lääkkeen, skannaa sen, ottaa käsidesiä, ottaa, että se kuivuu ja antaa sen potilaalle. Ja täytyy sanoa, että ei ihan 1 ja 2 lääkettä välttämättä ole annettavana. Kauanko mulla menee aikaa ihan siihen, vaikka mulla on se tietokone siinä vieressä, että mä annan niitä lääkkeitä ja joka ikisessä kohdassa huolehditaan hygieniasta ja turvallisuudesta. Siihen menee ikuisuus. Nyt kohta demostaan yhtä ratkaisua siihen. Ajatellaan, että meillä on virtuaalilasit, joka tunnistaa potilaan joko kasvoista tai QR-koodista. Ja minä katson potilasta, se sanoo mulle, että joo, tässä nyt on selkeästi Matti Möttänen. Ja sitten mä katson sitä lääkepaketissa olevaa QR-koodia ja se lukee, että tämä on Matti Möttösen lääke kello 14 oikein. Mä voin antaa sen. Montako kertaa mä otin käsidesiä tässä välissä? Ennen sitä ja kaiken sen jälkeen. Mikä on ihan mahtava tilanne. Eli me säästetään aikaa ja myöskin me ei tulla sinne potilashuoneeseen aina hyökkäysvaunun kokoisen varusteen kanssa, vaan me tullaan itsenämme. Tulevaisuudessahan ne älylasit on tämän näköisiä. Ne laitetaan päähän ja sä et edes tiedä, että mulla on älylasit päässä. Mä oon nähnyt niitä jo. Toki ne tulevaisuuden ratkaisut on vielä ehkä vähän kehitteillä. Me ei ehkä tänään saada niitä nähdä, mutta me nähdään ne jossain vaiheessa. Se, mikä on mulle tärkeää, on se, että nyt kun mä juoksen siellä sitä pitkää käytävää pitkin potilashuoneen ja tietokoneen väliä, niin kaikki se aika on mulla pois siitä, mitä meidän lääkärit olettaa, että mä teen siellä. Mitä meidän hoitajat haluaa tehdä. Eli olla sen potilaan luona, avustaa sitä potilasta ja samalla myös tarkkailla sitä potilasta, kertoa sille potilaalle, mitä tapahtuu, olla sen lähellä, olla läsnä. Ja sen lisäksi, että niitä apuja tarvitaan
niin kuin tässä kuvassa näkyy. Niin sen lisäksi sitä tarvitaan myös korvia. Kaikki se aika, se 50% mun työajasta, jos mun aamuvuoron työaika on 8 tuntia, näistä 8 tunnista puoli tuntia käyn syömässä, varttitunnin käyn kahvilla ja sitten puolet sitä jäljellä olevasta ajasta istun tietokoneella ja mulla on aamuvuorossa 3 potilasta. Niin paljonko mulla on aikaa viettää sen potilaan luona? Niin aika vähän per potilas. Me tuodaan nyt ne ratkaisut siihen potilaan luokse ja sillä tavalla, että se on kuitenkin turvallista. Kaikki se tieto, mikä liikkuu minun älylasien tai mun mikrofonin välillä, on turvallista. Se on meidän privaattiverkko. Sinne ei pääse kukaan muu sorkkimaan eikä törkkimään, eikä kukaan pääse haistelemaan mun tietoja. Sehän se oli kaiken A ja O. Se, mikä minä lähdin tähän projektiin mukaan, Jani tuli kysymään multa, että haluaisitko sä tulla testaamaan tämmöisiä laitteita. Ja mä sanoin, että ilman muuta. Koska se, mikä on tärkeintä näissä, vaikka ne on hienoja ratkaisuja, ne on hienoja juttuja, ne on hienon kuuloisia juttuja, niin jos meidän hoitajat ei osaa niitä käyttää, jos meidän hoitajat ei tykkää niistä, tai eivät pääse vaikuttamaan siihen, miten niitä käytetään, niin ne ei silloin toimi. Ne jää pöydälle, koska onhan meillä hirveän paljon semmoisia kaikkia ratkaisuja nyttenkin olemassa, mitä me voitaisiin käyttää, mutta ne ei ole käytössä, koska ne ei ole meidän kanssa testattuja. Ja se on nyt kaiken A ja O. Me puhuttiin siitä teknologiasta, jolla on tarkoitus inhimillisyydestä ja vaikuttavuudesta. Niin siitähän se lähtee. Kiitos kaikille. Kiitos Kirsi, kuulostaa aivan huikealta. Mutta nyt voi tulla vähän vaikea kysymys, ei haittaa, jos et osaa vastata. Että jos mietitään, että meillä on sali täynnä yrittäjien tai yritysten edustajia täällä, niin onko mitään, mitä sä toivoisit vielä, että kehitetään? No sen lisäksi, että meillä on näitä kommunikaatioratkaisuja tai potilastiedon näkemiseen ratkaisuja. Mehän on puhuttu jo siitä, että miksi mä juoksen pitkin käytävää ja haen varastosta sänkyä tai toisesta varastosta vaippoja tai kolmannesta varastosta lääkkeitä. Tai miksi mä juoksen siellä pitkin käytävää, kun joku joka tekee sen automaattisesti, voi tuoda sen mulle. Mä voin painaa nappulaa, puhua äänellä sille, sanoa sille robotille, hae mulle sänky. Ja se lähtee hakemaan sen sängyn, mä haen sen potilaan siihen. Meillä on hirveästi ihmisiä tällä hetkellä töissä meidän sairaalassa, jotka kuljettaa tyhjiä sänkyjä paikasta toiseen. Mihin me tarvitaan oikeasti ihmistä siinä tilanteessa? Kyllä se robotti osaa painaa hissin nappulaa, robotti osaa navigoida sänkyjä, vaan kukaan ei ole vielä kehittänyt sitä. Sama on kaikkien muidenkin tavaroiden kanssa. Meillä käytetään hoitajan aikaa siihen, että meillä on tämmöisiä kaappeja joka ikisessä potilashuoneessa, jossa on perustarvikkeita. Nyt meillä tulee aamulla työhön hoitaja, joka kulkee siellä käyrien kanssa ja täyttää niitä kaappeja. Eikö me voitaisiin laittaa siihenkin joku automaatti, joku robotti tai joku systeemi, jolloin ne tilataan automaattisesti ja tuodaan, että mun tarvitse miettiä, että onko mulla vaippaa vai ei siinä vaiheessa, kun mä oon siellä potilassa kädet kiinni. Kyllä sieltä löytyy hirveän monta paikkaa, mihin päästään vielä kehittämään ideoita. Ja jos meidän hoitajilta kysytään, niitä löytyy ihan varmasti vielä lisää.